Morjesta kaikille, meikäläinen on edelleen VV tällä puolella ruutua ja tänään on PVP, eli puolivälipäivä. Mä laitoin äsken meidän WhatsApp-ryhmään viestin, joka jengi muistaa, että meillä on PVP, mutta kukaan ei vastannut mulle. Niin mun pitää nyt varmaan käydä etsimässä, mutta mulla ei ole mitään käryä, missä ne... Snappikartta. Mä voin katsoa Snappikartta, missä ne menee. Hei, huomenta jätkät. Ootteks te tulossa tänään kouluun? Niin. No ois tässä vielä vähän pelit kesken. Eikö niin, Mallu? Okei, nyt on ensimmäiset hoidettu toivottavasti. Mä oletan, että jätkät on nyt tulossa kouluun. Joten nyt mun ei ota mitään muuta kuin lähteä tonne yöhön etsimään muut. Snappikartan avulla. Let's mennä. Okei, tol näyttäis olevan Silja. Tääköhän se tekee taas. Hei, mitä mitä toi oli? Tai on? Mulla on tarttisi. No, täällä ne pitäis olla. Ei mut. Lähdetään kuule koululle menemään. Nyt jäi pitti kesken, mutta pitää mennä koululle. Otatko sen laatikon mukaan? Hyvä. Minne mennä? Koululle nyt on PVP. Muistatko sä tänään? Pitäskö? Pitäskö? Kristiin! Joo, mennä! Okei, ketäköhän mä sitten hakisin? Ai vitsit, et höllis muuten lamelli nyt. Ten. Vera? Ai hei! Oot sä tulos kouluun tänään? Joo, mikäs päivä tänään on? PVP? Joo, vois tulla. Mä käyn vaan S-Marketista hakee aamupalaa. Okei. Okay. Tai no Megikseen. Niin mä voisin sen jälkeen kyllä lähteä sit koululle. Paljon kelloa? Oiskohan se jotain 5:30? Voisin kyllä lähteä vielä nukkuun, mut... No, koita selvitä, koita kyllä, päättää. Kyllä selvi. Okei, okay, Hei, tuolla on Sara, se ehkä tietäis. Hei Sara. Nähnyt Siljaa? Joo, se tais... Hetkö, se on täällä. I get broads in Atlanta, chasing dopamine shit, sipping Fanta. Credit cards in the scammers, wake up beside you shit, let designer, over to ladder shit. They be acting rent, I know we clapping shit. I be pulling my stuff in the finest shit. I got plenty of stuff with Bugatti, but look how I try this shit. Plagasys, Fanta. Hei Silja, se olisi PVP, kai sä muistat, kai sä tulossa. Okei, kauan sulla menee? Koska sä tosta asussa varmaan kuitenkaan voit tulla. Okei, okay, nähdään. Pistä silmä kiinni, usko sun unelmiin, me ollaan voittajia.
aseta vokaliin. Kaulaa mitaliin. Me olla isompi. Me olla parempi. Me olla kovempi. Me olla kovempi. Me olla voittajii. Sit lähetään. Ei voi ihan vielä. Paikalle. Olli, miksi sä ajat koko ajan? No tuo hyvää! Älä nyt sitä mulla kiellä. Oi p***u! Saarinen jää säävätään loppulämmön, niin lähetään me tästä jo. Joo, tuu sitten perään heijäille. Hei tytöt, ois PvP, jos sitä sit tullu muist... Niin, tota, oi, PvP.
Voitaisko me lähteä tuota... Joo, mennään. Tos! No mitä? Sä teet mun lavalla. Miten sä oot sinne joutunut? Mä en tiedä. En todellakaan tiedä. No oli miten oli, niin nyt kun on puolivälipäivä, niin toi... Veeti soitti, että Jappe pitäis etsiä. Mitä sä osa? Jappe, pen... Okei, mä kuulin, että ne löydettäis täältä. Pari kaveria lähetäis katsomaan. Tuollahan ne. Oishan se pitänyt arvata. Voitais herää tänne. Noni! Ylös ylös, PVP! Lähettäisikö koulun? Lähetään. Joo. Oli kesä mopo, vaalean punainen. Oli mopo kesä. Astut sisään tuomiolinnaan. Ympärilläsi oleva ilma on kylmää ja kosteaa ja on pimeää, et meinaa oikein nähdä eteensi. Mutta sitten pimeydestä hyppää valkoinen lohikäärme ja luuränkki hevonen ja vielä toinen lohikäärme. Mitä teet? No siis ensimmäisenä mä otan tommosen potionin tosta, koska siis mullahan ei oo tarpeeksi elkkua, niin mä kyllä sitten mä voisin käyttää ainakin yhden...
Moi. No hei, morjes, pitkästä aikaa, Eelis. Kuule, me tarvittais DJ:tä PvP-jatkoille huomenna. Voisitko tulla? En mä kyllä saleen jaksa. Kysykää vaikka näitä. Moi, moi, moi. Okei, nyt alkaa olla kaikki vihdoin kutakuinkin kasassa, joten palataan koulun, paitsi että... Lopeta jo. Se on ihan puhdas. Ei. On. Ei. On. Hei, kai te nyt muistat, että meillä on PvP. Joo, on yrittänyt sanoa sille koko ajan. Mutta kun se ei kuuntele. Mutta kun tää meidän sun. Nyt mennään, Levi. Apua! Niin. Hei, Reijonen jäi. Mennään. Mennään.
Okei, nyt pitäisi olla suurin piirtein kaikki mun laskelmi. Ei per. Toimitusjohtaja. Paikalla. Valmis. Aina. Ei, kyllä mä vielä hetken nukun. Nousin ylös, taakas kaduilla, vei aikani ja mahdollisuudet. Otin etäisyyttä ja taas aloillani, vain mies ja tahto selvitää. Niin monta kertaa tapahtuu liian nopeaa, vaihdat intohimon kunniaan. Älä menetä otetta unelmiin. Täytyy taistella pitäkseen elossa. Se on tiikerin silmä, joka on taistelun jännitys. Nouse ylös kilpailijan haasteeseen. Ja viimeisin selviytyjä stalkkaa saalistaan yöllä. Ja katsoo kaikkia tiikerin silmällä. Kasvokkain ulkona kuumassa, pitää olla kovassa näössä. He pinoavat mahikseen, silti viemme kaduille tappamalla taidolla. Se on tiikerin silmä, joka on taistelun jännitys. Nouse ylös kilpailijan haasteeseen. Ja viimeisin selviytyjä stalkkaa saalistaan yöllä. Ja katsoo kaikkia tiikerin silmällä. Nopea
kunniaan. Oli kutinat, sai kunniaan. Otin etäisyyttä, nyt en aio lopettaa. Vain mies ja halu selvittää. Ja on tiikerin silmä, joka on taistelun jännitys. Nouse ylös kilpailijan haasteeseen. Ja viimeisin selviytyjä stalkkaa saalistaan yöllä. Ja katsoo kaikkiaan tiikerin silmällä.